kaikki rakkaat lapsukaiset siellä television ääressä. On iltasadun aika, jotta meidän Petteri-poikamme saisi nukuttua. Pitää lukea iltasatu, koska te olette olleet niin kilttejä. Laitapa, Petteri, aivan peitto päälle, koska tämä saattaa olla hieman pelottava iltasatu. Olethan käynyt pissillä ennen tätä iltasatua, ettei vaan lurahda pikku pisu sinne Petterin housuun. Pitää mennä sitä karvaa kurkistelemaan, sitä ensimmäistä karvaa, mistä olet niin ylpeä. Mutta on siis iltasadun aika. Tämän iltasadun nimi on Paha Piratoks. Iltasatuhan pitäisi olla todella miellyttävä ja iloinen, mutta nyt se on hieman tällainen räväkämpi malli, mutta ehkä tälle tulee iloinen loppu. Oletko valmis, Petteri-poika? On siis iltasadun aika. Olipa kerran paha Piratoks. Piratoks houkutteli Petteri-pojan ja hänen perskärpäsensä tekemään pahoja asioita. He törmäsivät internetin syvissä syövereissä, yksissä tuumin, pahaan Pasi-setään, joka tekee paljon pahaa. Niinpä internetin hyväntekijät päättivät antaa pahalle Pasi-sedälle opetuksen. Näin siis satu jatkuu. Sadussa seikkailee myös paljon muitakin kuvitteellisia hahmoja, koska tämähän on vain satua, eikä todellista totta. Sadussa on helppo ajatella, ajatteli pieni Piratoks ja päätti painella vähän namiskuukkeleita ja nappuloita, koska hän ei ole vielä ressukka päässyt mitään muita leekonappuloita kokeilemaan, niin ensimmäinen lelu, minkä meidän Piratoks on saanut, hän on tutustunut sellaiseen muoviseen Logitech-merkkiseen näppäimistöön. Pahaksi onneksi häneltä kyllä on siitä hajonnut muutama nappula, eikä hän ole saanut edes joululahjaksi uutta näppäimistöä. Niinpä Piratoks päätti alkaa harjoittamaan muutaman nappulan tekniikkaa, koska muunlainen tekniikkahan olisi hänelle liian vaikeaa, eikä hän kykene lukemaan edes iltasatua. Pieni Petteri-poika ajattelee nyt mielessään, että mitähän hittoa seuraavaksi tapahtuu. Mutta Petteri on ottanut itseään niskasta kiinni ja kerännyt todellisen rohkeutensa ja ottanut yhteyttä Paskataukoon. Paskataukokin on täysin kuvitteellinen persoona, jota Piratoks poika palvoo. Hän nuolisi jopa hänen varpaan välinsä puhtaaksi, jos se vain olisi mahdollista. Mutta kun Somerolta on niin pitkä matka kaikkialle, sieltä ei kulje kuin pitti ja sekin hieman pätkimällä ja lyhyissä paloissa, niin hän ei ole vielä päässyt tätä intohimoaan toteuttamaan. Mutta nyt siis rakkaat lapsukaiset, rakas Petteri, voit laittaa pääsi tyynyyn, nimittäin iltasadun tarkoitus oli antaa sinulle hyvää lepoa, jonka olet ansainnut, kun olet niin kiltti.
Olethan kiltti ja rakastat myös lapsukaisiasi siellä omassa valtakunnassasi. Sen pituinen se, tämä oli kuvitteellinen tarina, iltasaduksikin tätä voidaan kutsua, jotta te voisitte hyvin, eikä tulisi pisuhousua. Kiitos seurasta ja hyvää yötä.